Räppätirallaa Miikan kotistudiosta uuden Studiolätinän aika. Tein tuossa Keuruun tai Haapaniemen, Haapamäen höyryhölkästä videon, niin tein nyt toisen videon toisesta keskisuomalaisesta hölkkätapahtumasta Sakun hölkästä Pylkönmäellä. Semmoinen tapahtuma on järjestetty vissiin 2019 viimeisen kerran, ehkä ei sen jälkeen. Itse olin mukana 2013, juoksin reittiennätykseen ja näin poispäin. Sakun hölkkä, se on Pylkönmäellä, mutta se on niinku Saarijärveltä, onko sitten niinku eteläänpäin semmoinen johtava tie, niin kohtuu mäkistä seutua ja hienot maisemat. On johonkin suuntaan Pylkönmäellä. Pylkönmäki on enempi tullut tunnetuksi tuosta Auliksen olympialaisista, Pentin olympialaisista. Niitä on järjestetty vuodesta 1974, eli tänä vuonna tulee sitten 50. vuosi. Pentti Särkijärvi aloitti niitä järjestämään, järjesti myös tätä Sakun hölkkää ja Pylkönmäen yrittävä urheiluseura siinä taustalla oli, niin tästä Pentistä oli muun muassa Suomiloveen tullut oma jakso, ja Yle Areenasta löytyy, laitan linkin siihen. Mutta nämä Pentin olympialaiset on ollut semmoinen, joka perinne jatkuu vielä, mutta tämä Sakun hölkkä on varmasti toiseksi sitten lakannut. En tiedä, mitä seura miettii, että vieläkö järjestäisivät tai alkaisivat uudestaan järjestää, mutta toiseksi ei ole tuloksia vielä ollut. Ei ole löytynyt ja ei ollut juoksijalehden kilpailukalenterissa. Mä olin siinä 2013 vuonna. Tarina meni sillä tavalla, että siinä oli Kalevan kisat Vaasassa. Sitä ennen kympillä kävi sillä tavalla, että mä olin kyllä silloinkin vielä olin hyvässä kunnossa, kun edellisvuonna olin sen puolen tunnin alittanut kympillä. Siinä Mannisen Henrin kanssa ennen starttia päätettiin, että lähdetään rohkeasti vetämään. Se oli itselle vika virhettikki. Se kostautui ja vähän hyydyin siinä juoksun aikana. En muista monessa oli, mutta joku 34 ja 40 ajalla siellä X. En ihan huippujuoksua saanut aikaiseksi, vaikka saatoin olla vähän paremmassakin kunnossa. Siitä sitten blogin mukaan vähän koomailin, oli väsyksissä, kun oli se vitonenkin ollut. Ja sitten siitä viikon päästä perjantaina tosiaan, tai sanon aina perjantaisin tämä Sakun hölkkä, niin sinne ajeltiin. Olisiko menty Härkäsen Pertin autokyydillä, siinä oli Virmalaisen Pentti samassa autossa. Hannekin oli jo, ja sitten Virmalaisen Pena tälle Särkijärven Pentille puheli, että Viika oli Kalevan kisossa, että nyt pitäisi starttirahaa tai ilmainen osallistuminen saada. Taisin saada ilmaisen osallistumisen. Sitten, olisiko siellä ollut sitten jotakin, joku 50 tai jotakin voitostakin tarjolla. Paikan päälle ilmestyi sitten Jaakko Piesanen Saarijärven pullistuksesta. Jaakko oli hyvässä nousuvireessä, oli mua edelläkin Kalevan kisoissa. Ja siinä tuli aika semmoinen tiukka kisa. Mua harmitti se Kalevan kisojen kymppi niin paljon, että päätin, että nyt kyllä en häviä Jaakolle. Muistelmien mukaan lähdin aika terävästi liikkeelle. Ja siinä on reitti, näin se on silleen, että lähtee sinne keskustasta, niin se aika lailla laskee koko ajan. Se profiili ja sitten se kääntyy kahden ja puolen kilsan kohdalla. Koska siinä on se metsäautotie tai se lähtee semmoisen lisälenkille. Mutta jossakin vaiheessa se oli aika lailla semmoista vähän huonokuntoista nurmipintasta. Siinä on joku kapea ura. Niin siinä sain sitten Jaakon jätätettyä ennen paluuta tälle isommalle tielle. Ja joka sitten taas nousi sinne takaisin sinne Pylkönmäen keskustaan. Kilsat oli 3.00. Sitten se alamäkeen 2.56, sitten oli 3.04, aika tiukkaa vauhtia. Sitten oli 3.11, koska siinä oli sitten vähän sitä metsäautotietä, sitten 3.02,
sitten 303 ja 7,2, kun se oli se, se juostava matka jo aika lailla. Mittari punaisella mentiin. Tuossa sykkeet oli aika korkealla, jopa oliko 179 jopa keskisyke. Kuitenkin aika 81 metriä korkeuseroa. Jonkin verran niinkin lyhyellä matkalla, mutta mittari meni punaiselle ja täysillä ja voitiin sitten sen tapahtuman. Aika oli 22.46. Se, minkä takia tämä sakuelka rupesi kiinnostamaan, niin Jaakko on tässä nyt muistellut, että hänkin on käynyt siellä ja valmistautunut S-maratonille siellä juoksemalla. Muisteli, että hän paransi tai juoksi reittiennätyksen. Tuolla Facebook-sivulla on, onko se Pylkönmäen yrittävä vai mikä se on, se yrittävä nettisivulla siellä järjestääkin ilmoittaa, että Jaakko juoksi uuden ennätyksen, mutta se olikin 2 sekuntia hitaampi kuin se mun aika. Ja nyt tästä löydän sen en tiedä löydä, mutta kuitenkin Jaakko veti sitten ilmeisesti sen 22.47-48. Mutta parisen sekuntia jäi. Tilastopajasta löytyi 19.23.01 Jaakko. Mutta sitten se oli vetänyt 22.48 jo 2018 vuonna. Silloinkin voitti. Mutta tilastopajasta löytyy tuloksia 19 vuoteen saakka. Sitten 18 kävin jo sitten 17 vuonna. Harri Lammen sivu voitti. 16 lukee puuttuvat tulokset, niitä ei ole toimitettu tilastopajaa. 15 Joni Seppä voitti, 14 Antti Ranta-Aho, sitten 13 oli meikäläinen, mä laskin, että oli aika paljon osallistujia, 80 kappaletta. Se oli tämmöistä osa tämmöistä Betset, kutoset, hölkkäsarjaa siihen aikaan. 2013, kun on silloin jo blogia pidin, niin tässä luki, että sarjassa on 22. Sakun hölkkä, että pitkät perinteet, yli 30 vuotta sitä järjestettiin, jos siitä niin lähtee laskemaan 2019 vuoteen saakka. Mutta tuolla Arto Hyytiäinen oli valokuvaamassa, löysin sieltä paljon kuvia, katsotaan, saako niitä käyttää tähän. Mutta Sakun hölkästä tämmöisiä fiilistelyjä. Strava-segmentti löytyy. Siinä tosin ei ole kuin 3 tulosta. Se mun tulos. Ja sitten tuo Niemisen Jaakon tulos. Ja sitten tässä oli 3. henkilö. Neljä. Teemu Rautiainen ja Harri Hokkanen. Ilmeisesti muilla ei ole Strava käytössä, ketkä on sinne osallistuneet. Tosiaan GPS-kellot rupesi yleistyä sitten 2010-luvulta eteenpäin, mutta pitkät perinteet oli 22. vuonna 2013, eli 90-luvulta lähtien ainakin, ellei aikaisemmin. 1974 alkaen oli Pentin olympialaisia järjestetty. Löysin jotakin tuloksia ja Pentti Särkijärvi muun muassa täällä Keski-Suomen yleisurheilun sivuilla, että vuoden urheiluseura on ollut Pylkönmäen yrittävä, loistavaa työtä ja nuorten parissa. Pentin olympialaiset on joku viispiikkinen cup, Pylkön hiihdot ja Sakun hölkkä on ollut näitä tapahtumia. Pylkönmäen yrittävän nettisivut ei valitettavasti enää toimi. Monesta suunnasta on ainakin sinne tuloksiin myös ollut linkki. En tiedä milloin on lakannut toimimasta, mutta just tätä kun Keurulla ei enää se Hörveturipuiston sivulla ei ollut tuloksia. Tästä Sakunhölkästä ei ole järjestävän seuran sivulla tuloksia, mutta onneksi tilastopajaan on mennyt. Niin tämä vähän tavallaan pelastaa tai jää jotakin muistijälkeä tästäkin tapahtumasta. Mutta sitten täällä löytyy, että Pylkönmäen yrittävä vietti 100-vuotisjuhliaan 31.3.
mikäköhän vuosi tämä mahtaa olla. Ei selviä, mutta täällä on tosiaan Höytiäisen Arton valokuvia. Ja tämä Suomi Love -juttu ja Ylen uutinen oli 2019. Tämä on aika mielenkiintoinen tosiaan. Että Pentti Särkioja, se on Särkioja on se, onko se Pentin olympialaista niin henkilöitynyt. Taisi olla, että 80 oli ikää silloin 2019, että pitkä uran tehnyt tällä tavalla näistä Pentin olympialaisissa ja sitten Sakun hölkkä tapahtumassa. Mutta tämä Sakun hölkkä oli tämä, mistä tosiaan olin ajatellut, että tänään puhuin ja vähän sivua sitten tätä Pylkönmäkeä ja näin poispäin. Mitä ajatuksia tämä herätti? Oletko juossut Sakun hölkässä? Kirjoita tuonne kommenttiin jotakin. Muuten tästä valmistuu sitten uusi tämmöinen juoksuhölkkä tapahtumavideo tuonne omalle YouTube-kanavalle. Muuten niin hyvää helatorstaita. Moi moi!